Minä olen Erika Juusola. Minä olen Torniosta alun perin kotoisin. Nyt minä olen asunut täällä Oulun seudulla kohta parikymmentä vuotta. Minä olen tosiaan täyttänyt 50 tässä tänä kesänä ja teen näkijän työtä. Minä olen tehnyt tätä työkseni jo yli 20 vuotta ja minusta tuntuu, että tämä ura valitsi minut. Minusta tuntuu, että kun itse on täysillä sitä, kuka on niin kuin aito ja itselle uskollinen ja rehellinen, niin se jotenkin välittyy muillekin ihmisille. Tosiaan, että kun sitä ei tavallaan itse oikein niin suunnitellut, että minä palaan tekemään tämmöistä nyt työkseni, vaan että se tuli vähän niin kuin takaovesta sisään se työ mulle, niin sillä tavalla mulla ei tietenkään hirveästi ollut mitään oikein ennakkoajatuksia ja toisaalta myös sitä ei hirveästi ollut kyllä Suomessa vielä silloin niin semmoista yrittäjämäistä näkijän työtä tai tämmöistä henkistä kenttääkään oikein, että sitä tehtäisiin niin yrittäjinä. Että olin aikanaan niin rohkea, että uskalsin sitten alkaa ihan yrittäjänä toimimaan. Että sit pioneerityö tavallaan, mitä ehkä silloin tuli tehtyä, niin kyllä minä olen siitä tänä päivänä ihan ylpeä. Varmasti niin kuin merkittävimpiä on ollut ne hetket, kun on tiedostanut, että kun ollaan niin laajamittaisesti ihmisten elämien kanssa niin kuin tekemisissä ja myös semmoisten traumojenkin kanssa, niin se, että on tiedostanut sen, että tarvii ehkä muutakin kompetenssia alle kuin pelkästään sen näkijän lahjan, jos oikeasti haluaa niin kuin auttaa ja niin kuin muuttaa niitä ihmisten elämiä. Niin ne kohdat on varmasti ollut semmoisia, että on kokenut, että tähän tarvitaan jotakin vielä vähän niin kuin laajempaakin osaamista. Joo. Mikä motivoi eniten työssäsi? No kyllä se on se ihmisten auttaminen ja se, että joka ikinen päivä on erilainen. Aina kun tulet töihin, niin ei koskaan tiedä, mitä ihanaa tapahtuu. Ei tiedä itsekään, niitä ei pysty liikaa suunnittelemaankaan. Ja se on vähän niin kuin semmoinen tyhjä taulu, johon sä alat maalaamaan joka päivä uuden taulun. Ja niin kuin sanoinkin, niin tämä työhän kehittää itseäkin ja se on minusta ihan semmoinen ehdotonkin. Kaikki, jotka tekee ihmisten kanssa ylipäänsäkin töitä, niin tarvitaan tosi paljon aikaa myös siihen irrottaa elämässä, että sä teet sitä sisäistä työtä myös itsekin ihan jatkuvasti ja koko ajan, niin silloinhan se työ kehittää myös meitä itseäkin oikeastaan, että se on semmoinen vähän niin kuin kasvualusta samalla itsellekin. Haluan aina kaikkia kannustaa siihen, että käytä sinun intuitiota, käytä sinun lahjaa, ole rohkea menemään sen kanssa eteenpäin, vaikka ympärillä ei välttämättä ole ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtäisivät sen sinun tai pystyisi tunnistamaan sen sinun lahjan merkityksen tälle maailmalle ja sulle itselle. Ja kyllä minä siihen niin kuin kannustan, että ehdottomasti mikä tahansa se kenenkin lahja niin kuin tuntuu olevan, niin uskalla käyttää sitä, että se on sulle annettu kyllä ihan syystä.